Mä lähdin nyt ratsastaa kinterillä ja me käytiin eka maastossa, mutta siis toi tie on siinä kunnossa, että siellä ei oikein pysty niinku ravaamaan tai tekemään mitään kunnon niinku laukkamaastoja tai silleen, niin me tultiin tähän kentälle. Ja voin sanoa, että kenttäkään ei ole missään parhaimmassa kunnossa, mutta yritetään nyt silti edes jotain keksiä, jottei tää neiti ihan tylsistyisi. Mutta kuitenkin niin ei nyt oo ainakaan tää meidän kenttäkään missään parhaimmassa kunnossa. Että ei todellakaan siis mitään estetreeniä pysty niinku pitämään. Että maksimissaan ehkä kävelemään ja ehkä ihan pikkusen ravaamaan, mutta ei todellakaan mitään niinku laukkaamista tai tällaista pysty, koska täällä on niin liukasta täällä kentällä. Joo, sellaista.